Mitä? Et ihan sama vaikka kun heittäis joku granaatin tuolta. No ei. Se meni sun huppuun ja sit mä räjähdän. Ei. Sä oot hyvä tyyppi. Käy heittää sinne joku vittu pommit nyt on. Sehän sille, hetkinen. No voidaanko me tolle jotain? Häh? Eikö tunnit, no me heitään tonne. No. Täällä on muuten vihan päällikkö. Tää on lämmin. Tale. Älä mene tekee mitään, mitä mä en tekis. No mut se piti sammuttaa. Älä vittu heitä vettä sinne. En mä oo heittämässäkään. Ihan vaan näin kato. Mä ajattelin näin, että aha. Kun venataan, että se sammuu. Ihan normaalisti. Mut tiedätkö mitä? En mä ajattelin. Mä sano mitä se ole. No. Mulla täytyy nyt myöntää, että mä en kauheasti osallistunut tuohon meidän keskusteluun tuolla. Niin. Sä tiedät mun pointin. Vittu mä inhoan Missä pointissa? Vittu luottele. Mikä luettele? Hei kun siis No. Ei mun tarvii, kyllä me ollaan juteltu. Jo paljon. Mä en pysty juttelemaan tommoista. Pystytään. Ei, mut siis siis kun mä en saa sit ite niinku mitään irti, et siinä on jotain jengiä. Niin. Ei niin. Mut et ihmettele, että mä vaan hiljaa vielä. Mut mä tiedän, että sulla on joku tietty sana, minkä sä oot sanoa mulle, mut sä et halua sanoa sitä nyt. Älä on niin. Vittu tohon noin sanaa. Pistaan nyt yksi. No. Pistääks vielä? No yksi vielä. Sale. Ei, pistaan. Nyt on viimeinen. Noin. Hyvä. Niin. Sulla on joku juttu, minkä sä oot sanonut mulle, mutta sä et halua sanoa mulle nyt. Miksi sä niin päätelet? Aihan vittu suksi. Fänäs. Vittu kukkakeppi. Se on vittu hiljaa. Meistä tulee niin päällikkö, että sitten kun me päästään täältä pois. Tiedätkö, me näin. Tietysti. Mulla tulee yksi Eminemin biisi mieleen. Arvo mikä se on. No. I don't give a fuck. Mä en tykkää Eminemistä. Mut se voi tulla se me sanotaan vittu kakkaveis. Mikä? Kakkaveis. Mikä? Vittu toi oli huono. Vittu se voi olla vaikka vittu kusipeis. Nyt meni taas. Kakkaveis. No keksi nopea muuta. Mähän sanoin sulle. Mä en tajuu. Vittu mä annan tukkapeli. Jaut. Mut sä lähet. Keskity. Arva miksi? Onko me tehdään omat, no? Ei oo monta päivää. En tiedä, mut en mä siinä innoissa oo, mut... En mäkään yhtä. Huomenna. Lähdeks mä huomenna? Läheks mä? Et sä oo meikällä. Et säkään mikään. Ei vittu lähetä. Lähdäänkö huomenna tänne näin? Ai molemmat. Niin. Ei lähetä. Jäädäänkö huomenna tänne? Mitä? Jäädäänkö huomenna tänne? Jäädään muuten. Koska... Jäädään tsiikaa vielä ensi viikkoa, että mitä kaikkea siistiä. Jääkö? Ihan päällikkö. Näin mä vähän niinku ajattelin. Täältä. Sä oot pistänyt paperille näitä jo.
Mut niinku... Pistetään pieniä pääkoppia. Mieti niitä viimeisiä päiviä, kun... Joo, niin ne on mietitty ja... Hän vittu sen kanssa hienoa yhtään mitään. Vitun suksipussi. Kukkakäppä. Varassa on baudet, saatana. Pystyssä. Vittu jätkällä huomenna daruuden. Ihan vittu sama. Mut oikeesti. Ihan sama tässä vaiheessa niinku, että mitä vittua teikä sit lähen kun lähen. Niin. Niin. Millä? Päättys. Ai siellä. Ne ei kun vittu oikeesti, mä oon niin panikissa. Mut siis ei sille voi enää tehdä mitään. Ne ei vaikka, onko mä oon just silleen niinku, että sanon koko ajan niinku, että mä lähen. No, näkee huomenna. Niin, tsiikataan huomenna sit tiedetään. Jumalauta. Huomenna on ihan päälle. Heti kun ollaan illalla. Heti illalla kahvalla. 3 äänestä. No niin, mitä vittua säkin teet tuossa katsotaan? Sä olit tänään siivunsa. Nyt enää sit. Tiip. Vähän niin Arvo mitä mun kuuluisi sanoa tässä vaiheessa. Mun kuuluisi sanoa tässä vaiheessa näin. Oho, tuliks paidalle? Kyynel. Mä sanon sulle näin, että on tää sauna. Älä kuiskaa. Puhtaana! Ihan sama. Hoida lappuun. Ameepa. Satan läskifei. Hei, vitun kakkanaama vittu. Hoida homma saatana vittu ääliö. Hoida hommas vitun kalanaama. Vittu. Oi Sä oot kunnon sellainen niinku kala. Sä et edes osaa laittaa vittu yhtä ovea kiinni. Hei. Sä oot kunnon sellainen niinku... Koita nyt vittu selviytyä edes pienestä, näin pienestä, mikä sulle saatana ohjataan näin pienen rutiinin ja koita selviytyä siitä. Meissä Antiloppi Etelä-Afrikkaan pomppi. Ossa saatana ääli ja hiljaa. No kato, kun pompi sieltä kun zebra, niin osaat näyttää saatana vähän kuin meikäläisiltä. Keneltä? No en tiedä, kun oli nyt täytyt niin papikalta ja saatana papukaijalta. Miltä? No en tiedä, kun iskä sinne saatana pääs sinne vielä paljon sen, kun on niin on vittu kuin riikin kukko. Kun ei että toi meidän kuule toi meidän... Ai että jaa. Ai säkin tuut tänne. Iski kun kuule